Joo, good morgenella. Nyt lähtee, nyt on ryssitty koko aamu. Kakku teki veilokia vielä aamulla, vaikka piti tehdä illalla. En tiedä, meni eiliset aikataulut ihan shiseksi. Kello 11.15. Nothing done, we are shit and groupa. Sit tästä tää lähtee, aamupala syöty. Nyt pitää ruveta tekee fitnesslounasta. Oh yeah! Mites meidän vierailevä käsikirjoittaja Stara? No hei, huomenta. Ihanasti on nukkunut täällä ja täällä on niinku tosi hyvää ja turvallista olla näiden poikien kanssa. Ihan kuin ois Savossa. Oho. Joo. Sulla on tämmönen positiivinen lataus. Kakku ihan paniikissa. Panik! En mä niinku paniikoa. Mä oon tämmönen freerideri. Kato, first time with you guys. Niin, näin. Ei, mut siis nukuin hyviä kahvia. Ja kyllä tää tästä lähtee. Käydään sporttaa jotain. Joo. Kakko tuli tänne jaa, sinäkö tulit kanssa? No terve. Joo, Messi tuli tänne viimeistelemään noita nyt tonne yhteen diiliin lähtevää settiä. Ja sitten toi Janne ja Hellu tekee tuolla sisällä noita ideoita siihen pyöräretkeen. Messi tekee tässä tämmösen ihan nopea viimeistely, niin saa kirjoitettu. Kirjoittelussa ei kummiskaan pysty kukaan auttaa ideointia. Janne on tehnyt hyvät ruumiin, niin nyt vaan tuuletaan ja lähdetään asiaan. Hei! Mitä sinä siellä teet? Tule tänne! Hetta on tuolla. Tuliko se karkulainen sieltä, hä? Tuliko? Miten olit tuolla niin kaukaisin? Miten sä olet päässyt sen koiraina ohi, hä? Miten? Onko sinä vähän vekkuli? Wii! Taidetta. Wii! Iso rölli tää koko nyt tyyppi. Nyt kun minä kuin kasvamaan, kun ne on kukaat, kun se tuli. Röllikki. Varpukki. Sinussa on semmoista isännän vikaa. Mitte mä? Okei, kunnon savolainen. Räkii vaan täällä toisen laiturille. Minun laituri. Niin, minun laituri. Jee, Messi sai nyt kirjoitettua tuossa omaa tosuus. Pitää vielä laittaa, että lähetä. Ja sitten ollaan mennään kuuntelemaan, mitä noi on saanut helkamaan juttuideoita. Että Suomessa ei ole viikinkejä. Täällä alkaa olla valmiina. Täällä on ihmiskauppaa ja viikinkejä. Ihmiskauppaa, viikinkejä, mafiaa, vitsisti rahaa, polkupyöriä ja kuumia naisia. Onko kuumia naisia? Joo. Ja vähän viitsikkäitä mursuja. Minä olen mukana tässä leffassa. Hyvä. Oot hyvä käsikirjoittaja. Aina. En ole läppäriin koskenut, mutta ideoita aivan perrojaan päästänyt. All right, nyt keksittiin se. Nyt se on täällä. Mikä se on? Mikä? Se idea. Idea. Eikö, siis onko hyvä? On! Elä kello. I like this. Todella hyvä. Todella hyvä. Destination Italy. I love Italy. Tykkäät se tosta kokosta vai siitä ideasta? Molemmista. No. Mä sain just näitä tuolta Kuopiosta. Tää on tämmönen tanskalainen Fuji Wood. Meillä oli tässä aika mielenkiintoinen ideointisessari. Tää niinku meni ihmiskaupasta ja sieltä ja sit vähän kevennettiin ja sit saatiin $1 million idea. Taitaa jäähäkka kuulee ihan omaa helkamapyörää, ei tarvitse nyt antaa kellekään sitä. Mutta mitäs Janne on mieltä tästä? Meissä olisi aika lailla, että lock and loaded. Joo, todellakin, ei kun vaan. Onks hyvä? Ruotaan iski. Onks kaikki on samaa mieltä? Joo. Yes, nyt Uda, nimittäin nyt päästään, nyt päästään. Yes, meillä on idea, nyt päästään ideoimaan niitä pieniä sketsejä, mikä on paljon hauskempaa kuin se kokonaisidean miettiminen, koska se on pain in the fucking ass, koska siihen pohjaantuu koko leffan menestys. Tuntuu se kake samalta, kun laittaisi tämmösen pyllyn, tämmösen lihaa sulla. Tää on niinku, jos tämä olisi. Ei nyt tuntuu siltä, että laittaisi ihan jotakin muitten pyllyn. Ananasta. Nyt kakku on pakahtumaisillaan ilosta. Jepa, me valmistaudutaan täältä lähteä saaresta Hellun keikalle. Ainut, että hettä joudutaan jättää tänne, mikä vähän kirpaisee
sieluani, niin voi he tuukka, niin ei ymmärrä sitä, heiluttaa vain häntää, kun ajattelee, että kaikki on kivasti. Niin. Mites Hellulla? Mitäs tässä Facebook-selässä on? Oh. Jännittääkö? No aina just tota... Ei oo vielä keikkoja. Joo, ei. Meillä tulee hyvä setti. Vuoden tulokaskiertue on ollut meillä nyt tää vuosi. Vuosi menossa meillä on sit tää on toka vika keikka, tiesitkö? Joo, kerran. Sä oot seurannut. Mä oon huomannut sulle vapaa liputkin, sä et arvosta tätä panosta. Mutta on hyvä kirjoituspäivä, kiitos. Tässä synkässä kirjassa. Ei oo mäkin lähdössä mukaan. Oo, niin, mä oon huomannut. Mä en sanoit vapaa. Mä olin kyllä aika pitkät ellei. Olitko? No kun ajattelin, että on koira ja pitää kirjoittaa ja tehdä töitä. Okei, no mä tykkään susta silti. Niin. Että, sinä jäät tänne nytten. Hei hei, pidä huoli mökistä. Tuolla on lohta. Tuolla on lohta. Oi, siellä on lohta. Niin, lohta on siellä. Joo, hyvä. 30 minutes. Mä oon istunut veneessä. 30 minsa. Pysyykö se siinä? No se pysyy. Jes, vihdoinkin draamaa! Jotenkin aivan. Siis niinku pitäis olla ihan kohta lavalla. Ja sä oot täällä. Mä oon täällä, mutta ei se mitään. Sä oot ihan kuin kakku. Sä oot ollut liikaa mun seurassa, niin sä myöhästyt jo keikalta. Missä mun sukat? Nimenomaan. Sulla ei ois sukkia jalassa, kun sä oot ihan sukassa. Mulla oli toiset. Onneksi, joo. Ja mutta mä ajattelin järjestystä. Se oikeesti sä oot paljon varpain syksyn. Sä oot hauska. Missä mun sukat? Me kato yhdellä sukalla lavalla, niin kaikki nauraa. Me ei yhdellä sukalla. Meet. Me ei yhdellä sukalla. Mulla oli vaihtosukat, koska mä... Onko se täällä Apollon live-klubilla? Oh. Okei. Okay. Aha. Sori. Missä? Mitä sä sekoit? Tää on ihan pelkästä. Ei sillä ole keikka täällä. Tää on ihan Apollo. Meillä oli siis Apollossa oli tuolla Helsingissä. Me mennään Mitä sieniä sä oot syönyt? Tästä tulee maailman paras meelokki. Siis kato kun näitä keikkaa vähän pukkaa joo. Helsingissä on väärän kerran. Hirve. Mä sanoin monkin. Ei teidän nimet on kyllä täällä listassa. Onne! Minä oon täällä esiintymässä. Nyt pitää päästä tästä näin. Mitä? Sitten siellä jotain pari tanssia. Tää painaa sinne tukkaputkaa ilman toista sukkaa. Vitsi, sä oot ihan huipputyyppi. Sä oot mun suosikki. Aika legendaari. Aika legendaari. Mulla on sukat, mulla on tässä esitystakki. No niin, nyt kuulostaa ihan stand-up-barilta. Mitäs Janne on mieltä? Joo, no, aika moi. Saatiin jo päivän naurut tässä vaiheessa. Hirveen nälkä. Mikä hampuusi täällä on? Koomikko hampuusi. Hyvää iltaa, Turku. Miten menee? Hyvä. Kuin myös. Mun nimi on tosiaan Helena ja mä oon 30-vuotias ja mä oon ollut aika pitkään sinkkuna. Kyllä, ihan sama reaktio kuin sukujuhlissa. Suoria pakkeja. Niin mä oon löytänyt keino. Et esimerkiksi tanssilattialla kuskattaa miehen korvaa. Heihan niin. Blows, pieni yllätys. Sen jälkeen ei tule kutsua meille vai teille. Hei, kiitos Turku Nokioita, aivan mahtavia. Kutsuja Helena Pyörän ja seuraan meidän ihana Patti Ammettaa. Moi kaikille. Moi.
No mitä sä olet mieltä Hellun keikasta? Se meni hyvin. Mikä on paras? Kovaa seittiä, kyllä. Mut se oli kyllä todella hyvä starttikin siihen, että menee väärään baariin. Mikä? Että menee väärään baariin heti alun. Niin oli. Se liittää Portsarille kyllä lavalla seuraavaan. Good start, good start. Mitä? Oliko hauska? Oli kiva, mutta tiedätkö, nyt tälle mun koheltamiselle on löytynyt selitys. No. Siis mulla on toinen keikka tänään. Tää? Joo. Se on se 21.30 siellä Apollossa. Ja tää oli tämmönen naurujatkumo homma, mitä mä en oikein muistanut, että mä olin myös täällä. Elikkä periaatteessa meni ihan hyvin, että mulla on vielä se vuoden tulokas keikka, jos mä vedän pidemmän setin kuin nyt äsken. Aha. Mutta oli kivaa, kiitos, ja oli niinku ihan hyvä impro ja oli kiva. Tykkäsitkö? Päästäänkö me sinne? Tuutte. Siinä teillä on vapaarit sinne. Joo. Aa. Tuutte. You're my dudes. My family. On se meidän Hellu. Yeah. Hei, hyvää iltaa, Apollo. Mitä kuuluu? Hyvää. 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 Sitten kesti se ruokailu, se mies kertoo vitsin, niin mun reaktio on silleen... Joo, ei oo kuule soitellut. Että ollut tosiaan ainoa treffit tässä lähiaikoina, että tulee varmaan pikkusen erilainen lihata lokakuu. Ja miehiin sen verran kyllästynyt, sori vaan Ville, että mua varmaan rupee tissitkin kohta kiinnostaa. Että, niin, mä mietin, että vois olla tämmönen beatboxi, että... Tissit, nänni, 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 nänni. Kiitos. Joo, tällaista sitä ehtii miettiä, kun ei käy päivätöissä. Ei oo siis teemä muutakin. Siis mä oon laskettelu- ja hiihdeopettaja ja edellisen kerran kun... nyt tuli Will. Mistä tuli? Mä tulin. Ei jumalauta, onko se Marttiina siellä? Joo, mä tunnen tän eturivin miehen tässä. Joo, sä oot Janne, etkö ookki? Joo, sulla on parta. Janne nouse ylös ja näytä kasvosi. Eikö oo komea parta? Kuinka kaikki aplodeeraa ja komea parta? Tossa on niinku parta. Mä oon nähnyt elämää. Niin sama, joo, Helena on nähnyt vähän elämää. Se joo. Ja silleen voi ajatella, että joo, katso Janne, että Janne on käynyt reissuun. Niin joo, Helena on käynyt reissuun. Se ei mene yksi yhteen. Se ei mene. Ja taas ollaan setbackin äärellä. Täällä on kuohuvaa ja pyttipannu ja Janne otti salaatit. Joo, mutta tämä ilta on tässä Helluvedon tsekkailemassa. Keikan loppuun me katsottiin Helluvedot ja lähdettiin syömään. Ei muuta kuin stand-upen ja tiltu morrow.